Tässä on kokoon taitettava suihkutuoli kädensijoilla ja selkänojalla. Kokoon taitettuna tuoli mahtuu pieneen tilaan. Tuoli on helppo kasata, se on kevyt, painaa vain noin 4 kiloa. Tuolin maksimikantavuus on 120 kiloa. Jalat on korkeussäädettävät. Tuoliin on helppo istua. Se on tukeva ja turvallinen selkänojan ja kädensijojen ansiosta. Tuolista on helppo nousta ylös. Ja sen voi säilyttää näin tai sitten kokoon taitettuna. Tukeva ja turvallinen suihkutuoli.